Moi! Tutisukka kanavalla. Tän videon aiheena tän tänään on kertoo vähän mun koulupäivästä. Mie en kuvaa tuon sisällä sisätiloissa enkä muuta. Mie näytän tosta koulun ulkoa vähän sen. Ja tänään meillä on siivouspäivä. Tai oletettavasti. Ja Jumatalla. Mutta joo. Se vähän riippuu aina päivän ohjelmasta. Mutta en ole ihan varma, mikä meillä aina on. Mutta se aina vaihtelee joka viikko. Tai sitten pysyy samana. Mutta me päästään yleensä samaan aikaa. Et ei hirveesti muutu. Mä oon mieltä vielä täältä ulkoa katsottuna tän koulun. Ja sit mä opetan tän videon tähän. Koska en mä tuu sisältä voi kuvata. Se on niin paljon porukkaa meidän koululla. Niin mie en halua kuvata, ettei ne tuu video ilman lupaa. Ja joo. Ja tää video on, kuvasin videon sen takia, koska pitkään aikaa ei tuu videota. Mun koulu on alkanut 7 tai 8 päivä elokuuta. Ja tän takia mä olisin kuvata videon. Sen takia ei tuu videoita. Mun koulu on kestänyt näin pitkään. Alkanut. Ja kiitos, jos katsoit videon. Tilatkaa kanavaa, jos haluatte. Ja tykätkää videosta, jos tykkäsitte. Sais näkemiin ensi videoon. Moi!